niin tänään seuraajat päättää mun päivän. Katsotaan mitä kaikkea hullua tapahtuu. Hei moro, täällä mä oon vastaamassa teidän kysymyksiin. Kysykää mitä vaan. Mä en aio vastattu. Tämä on Pilalla. Brutaali keskusteluohjelma kaikesta siitä, mikä on saattanut viime aikoina mennä pilalle. Tällä kertaa surkutellaan itsenäisyyspäivän juhlavastaanottoa ja spektaakkelin yhteiskuntaa. Lisäksi selviää, mikä vanne vieraamme päätä kiristää. Tervetuloa tämän kahvipöydän ääreen. Tällä viikolla kanssamme kahvittelee toimittaja Jaakko Keso. UG Kesonakin tunnettu Jaakko työskentelee Yleisradion kioskipalvelussa videotoimittajana. Hän keskittyy videoissaan tutkimaan yhteiskunnan marginaaleissa vaikuttavia ihmisiä, liikkeitä ja ilmiöitä omaperäisellä otteellaan. Hänen uusin sarjansa Jaakko Keso on paraikaa katseltavissa Yle Areenassa. Kahvittelua korostamaan Keso on kiikuttanut tomaatteja. Tervetuloa Jaakko Keso. Kiitos. Saat kahvin mustana, eikö vaan? Ojennappa sieltä kuppia, niin. Mun on pakko, Jaakko, kysyä, että miksi just tomaatit? Siis mä itse pidän tomaateista. Tomaatit on mahtavia, mutta miksi just tomaatteja? Matti sanoi, että on tullut paljonkin keksejä sen sellaista, että tuetaan muuta. Sitten mä ajattelin läpälostaa tomaatteja. Okei. Tämä homma toimii siis niin, että joka viikko jokainen meistä kahvittelijoista tuo tämän pöydän ääreen yhden aiheen, joka hänen mielestään on saattanut mennä pilalle. Ja sitten kun ne kolme aihetta on käyty läpi, niin te saatte kanssa kuulla katsojat, että mitenkä se maailma meidän mielestä makaa. Minkäs kesokelaa kehnoksi kääntyneen? Sääntö Suomi on pilalla, koska mitään ei saa enää tehdä. Ei mitään? Ei mitään. Esimerkiksi? Kaikkiin tarvitaan lupa. Okei. Mitä, onko sä yrittänyt tehdä jotain luvatonta vai mistä tämä tuli sulle nyt mieleen? Tämä on toki vähän provosoiva heitto. Musta tuntuu, että Suomessa on paljon keissejä, että ihmiset yrittää tehdä hauskoja asioita, mutta sitten kaatuu aina niin kuin siihen, että se ei ole sallittua syystä tai toisesta. No jonkin aikaa sitten oli se yksi keissi, kun oli se yksi baari, joka halusi laajentaa niin kuin sitä terassia siihen johonkin parkkiruutuun, mutta sitten siinä oli jalkakäytävä välissä, mihin se ei ulottunut niin kuin se baarialue. Sitten niille piti palkata joku uusi tyyppi siihen kuljettaa sen juoman. Että se asiakas ei itse saanut baarista kulkea sen jalkakäytävän. Mä muistan tämän jutun. Niin esimerkiksi taas joku niinku vaikka sompasauna-tyyppiset jutut, mitkä on niinku... Niin ihmisten yhdessä rakentama niin, sauna. Ilman lupaa ja sitten niitä on vielä niinku purettu ja kaikkea ja ne on saanut niinku siitä nuhteita, mutta sitten loppupeleissä on kuitenkin ollut tosi menestynyt konsepti ja sitä käytetään niinku Helsinginkin markkinoinnissa isosti. Niin, tavallaan luvattomasta toiminnasta syntyy jotain niin kuin arvokasta. Niin, tuossa on nyt pari esimerkkiä. No, mä en ihan tunnista tota, että Suomessa ei saisi tehdä sitä, mitä haluaa. Et esimerkiksi tämmönen tutkimuslaitos kuin Social Progress Imperative, sen mukaan Suomessa on maailman kolmanneksi eniten henkilökohtaista valinnanvapautta koko maailmassa. Eli meillä valtio oikeastaan kieltää ihmisiltä tosi vähän, no jos verrataan niin kuin muuhun maailmaan. Ja sen sijaan mahdollistaa tosi monia asioita. Niin mua kiinnostaisi tietää, että minkälaisia asioita sä sitten, Jaakko, haluaisit tehdä, mutta et sä koet, että sulta niinku tää sääntö Suomi sulta kieltää. Niin what are you up to? No joo, musta tuntuu, että nyt lähtökohtaisesti se asetelma on semmoinen, että niinku kaikkeen tarvitaan lupa. Mä ehkä toivoisin sellaista, että lähtökohtaisesti asiat olisi enemmän sallittuja ja sit jos ne menee jotenkin mönkään, niin sitten niinku alettaisiin tekemään. Mutta se olisi avoin lähtökohtaisesti. Mutta se, mitä mä oon itse miettinyt tästä asiasta, on se, että kun suomalaiset tykkää vaikka mökkeillä, ja sitten varmaan aika monille tulee mieleen se, että mä lähden pois oravan pyörästä, mä nyt muutan tuonne mökille asumaan. Niin sitäkään ei saa siis tehdä. Ja siinä on jotain rakennusteknisiä syitä, vaikka tämä mökki, missä sä haluaisit asua, että täällä on lämpöeristys tai ilmanvaihto on niin huono, että sit sitä ei voida muuttaa pysyväksi asuinrakennukseksi. Ja mun mielestä toi on kummallista. Että mitä jos joku haluaa, että mä otan villapaidan päälle ja poltan puita, että antaa sen olla se talvi siellä. Mitä väliä sillä meillä on? Tätä juuri tarkoitan. Iso kysymys on se niin kuin tasapaino ihmisten oman vastuun ja sitten semmoisen ikään kuin holhouksen välissä. Ja mun mielestä Suomessa niin kuin holhotaan liikaa. Nyt kun te puhutte tuosta niin kuin vapaudesta ja sitten toisaalta vastuusta, niin tähän kuulostaa jotain filosofiselta dilemmaa. No se on siis niin. Siis pohjimmiltaanhan tämä on filosofinen dilemma. Tämmöinen preussilainen hyypiö kuin Immanuel Kant oli sitä mieltä, että kaikki ihmisten tekemät valinnat on loppupeleissä moraalisia valintoja. Et niitä pitää tarkastella siltä
Kantilta, että onko se oikein vai väärin. Ja tätä helpottamaan Kant sitten keksi tämmöisen ajatusleikin kuin kategorinen imperatiivi. Eli kun haluaa tehdä jotain ja miettii, että pitäisikö mun tehdä tää, niin pitäisi kuvitella sellainen maailma, missä kaikki ihmiset tekis sitä koko ajan. Ja sit miettii, että haluaisinko mä elää tämmöisessä maailmassa. Ja jos haluaisi elää, niin anna mennä, siitä vaan. Mutta jos ei halua elää semmoisessa maailmassa, niin sit sitä ei kannata tehdä. Mä mietin, että mun mökille muuttamisajatusta nyt soveltaa tähän, niin silloin onko se sun mökille muuttamisajatus? Mä en aio tehdä sitä itse, mutta jos tätä mökille muuttamisajatusta nyt suhteuttaa tähän ajatusleikkiin, mikä esitettiin, niin sitähän voisi silloin katsoa sitä kautta, että ei sille, että kaikki asuisi mökille, vaan että jos kaikki asuisi tuolla ihan miten sattuu. Niin nythän mä ymmärränkin, okei, että siihen tulee se ongelma, että miten vaikka jätehuolto ja joku niin, sähköjakelu niin. Hoidetaan tuollaisessa tilanteessa, niin. Jos kaikki voi olla ihan miten sattuu. Ja silleen, niin kuin puhunkin nyt itseäni vasta, että kyllä Suomessa silleen asiat toimii hyvin. Ja monet ulkomaalaiset ystävät tai ulkomailla asuneet ystävät sanoo, että täällä ehkä vähän tylsää ajoittaa, mutta täällä kyllä asiat toimii. Niin. Ja se on tietysti hyvä asia. Pitäisikö mä nyt tarttua härkää sarvista ja selvittää nyt ihan niin kuin kerralla, että mitä mieltä me ollaan sääntö Suomesta? Mä voin vaikka aloittaa äänestämisen. Anna mennä. Mun mielestä sääntö Suomi, niin on, se on kyllä pilalla. Ei sen takia, että mä oon sitä mieltä, että ei saisi olla lakeja tai mitään jotain tarkkoja sääntöjä, vaan sen takia, että jos niistä nyt kaikkein ylimääräisimmät poistettaisiin, niin ehkä tää valitus siitä sääntö Suomesta lakkaisi myös joskus. Toivo. Mun mielestä sääntö Suomi on ihan ok. Et jotkut yksittäiset määräykset tuntuu varmasti epäoikeudenmukaisilta ja mä ymmärrän sen. Mut jos katsotaan kokonaisuuden kannalta, niin kokonaisuutena meidän yhteiskunta mahdollistaa paljon enemmän, paljon useimmille, kuin mitä se kieltää. Jaakko. Oma vastaukseni on, sääntö Suomi ei ole pilalla. Perustelen tämän. Siis mä kyllä edelleen seison kaiken takana, mitä mä juuri sanoin, mutta se oli vähän tuollainen riannaava kommentti. Että kyllä mä nyt ymmärrän myös ne hyvät puolet. Ja on täällä mukava olla täällä Suomessa kaikesta huolimatta. Mutta on se vähän pilalla. Sillä mikään itsessään ei ole ihan ok tai pilalla. Meidän luulomme vain sen siksi tekee. En tiedä huomasitteko, mutta viime viikkojen aikana me saatiin Suomeen ihan ihka oikea hallituskriisi ja siitä syntyi tämmönen kunnon mediaspektaakkeli, että oli tämmösiä ovilivejä, että kuvattiin kaiken maailman kokoussalien ovia ja sitten politiikan toimittajia pyörimässä siinä ympärillä. Ja nämä mediaspektaakkelit on mun mielestä pilalla. Niin esimerkiksi sunnuntaina 1. joulukuuta joku oli jossain saanut tietää, että hallituspuolueiden puheenjohtajilla on kokous pääministerin kämpillä eli Kesärannassa. Täällä on kyllä hiljasta kuin huopa tuossa tehtaassa, että joko tuota neuvonpitoa on lykätty tai sitten se on siirretty jonnekin muualle. Se live kesti tunnin. Siellä oli vaan niin kuin politiikan toimittaja kertomassa, että kohta saadaan tietää, että mitä tulee. Ja ei saatu tietää, että mitä tulee. Tiedättekö minkä takia? No. Kun se kokous ei ollut Kesärannassa. Se oli valtioneuvoston linnassa Kruunuhaassa. Niin. Mutta mä haluan nyt korostaa, että sitäkin oviliveä on katsottu Areenassa joku 39 517 kertaa, mikä on varmaan niin kuin 39 kertaa enemmän kuin tätä ohjelmaa katsotaan. Okei, no toi oli isku vyön alle, mutta mä sallin sen tällä kertaa. Kun se ovi aukeaa, joku tulee sieltä ulos, niin sieltä yleensä heti kyllä tullaan ihan sillä, että nyt minä tulen täältä ja kerron medialle, että mitä me äsken päätimme. Ja mä en ymmärrä, että minkä takia se media ei saisi olla siellä kyttämästä ovea. Sehän on ihan siis yleisön palvelua. Sitä yleisöä, jota se sitten sattuu kiinnostamaan. Totta kai saa olla, mutta ihan yhtä lailla mä voin sanoa tässä nyt valtamediassa, että se on pilalla. Totta kai kaikkea saa tehdä ja sanoa, mutta siis ymmärtääkseni, että oviliveissä on sellainen niin kuin unboxing-videon tyylinen jännitys, että kohta se tulee se ihminen sieltä ja kertoo meille, miten asiat on. Onko tämä sun mielestä vähän myös se niin kuin filosofisen tason ongelma, että me ihmiset ollaan jotenkin liian niin kuin kärsimättömiä ja jotenkin, että me ihmiset ollaan pilalla? Jotkut ihmiset arvostaa sitä, että ne on ensimmäisten joukossa kuulemassa, kun jotain tapahtuu, ja toiset taas arvostaa sitä, että halutaan saada se oikea konteksti. Niin, eihän se nyt, vaikka mä sitä ovileveä kato, niin ei se muuttaa tietenkään pois mitenkään. Että se on vaihtoehto ehkä Matin kaltaisille ihmisille, ja hyvä niin. Eli jos miettii tekstien ja ajattelun nopeutta, niin se on nopeutunut huomattavasti. Siis sillä, että aikoinaan ollaan raapustettu jollakin kivitauluille asioita. Se on todella pitänyt tietää se, mitä sanoo ja ajattelee. Ja ehkä siinä mielessä vähän niin kuin mediaspektaakkelit voi jotenkin vähän niin kuin ruokkia sellaista liikaa kiivautta ja sellaista kärsimättömyyttä. Pitäisikö meidän äänestää tästä, että me saataisiin tästä joku tolku, että niin kuin meidän kesken? Joo.
voiko toivoa, että ei ala musta? Mä nimittäin haluan vähän vielä. Se alkaa aina täältä. Ei, okay. No niin. Mun mielestä nämä Oviliven tyyliset mediaspektakkelit on ihan ok. Katson niitä kuin poika karkkikaupassa tai Pokemon-kortteja avatessa, että mitä sieltä nyt taas tällä kertaa tulee. Aina kun joku järjestää mulle tällaisen tunteen, niin mä pidän siitä. Toivo. Mun mielestä mediaspektaakkelit on pilalla. Et ei se ole mun mielestä uutinen, että joku tulee oven takaa ja sanoo, että johtopäätöksiä on tehtävä, vaan mä haluan taustotetun ja kontekstiin asetetun kertomuksen siitä, että mitä tää kaikki tarkoittaa. Ja mä voin odottaa myös vähän pidempää sitä varten. Mitäs Jaakko? Minä komppaan toivoa ja sanon, että mediaspektaakkelit ovat pilalla myös. Johtuen siitä, että ne ehkä vähän kärsinyt jonkinlaisen inflaation ja vähän niin kuin vie huomiota pois tärkeistä asioista. Pilalle meni mediaspektaakkelit ja sehän on tätä paljon puhuttua mediakritiikkiä, mitä kaikki tykkää nykyään harrastaa, niin sitä harrastamme myös tässä ohjelmassa. No kun noista mediaspektaakkeleista puhuttiin, niin yksi mediaspektaakkelihan, mikä oikein suomalaisten suosikki, on tämä Linnanjuhla. Musta tuntuu, että se saattaa mennä pikkuhiljaa pilalle. Linnanjuhlat. Linnanjuhlat. Joo. Mä menin esimiehen pyynnöstä TikTokkiin. Teit mitä? Someen. Joo, TikTok-someen. Ja mä tein siellä tällaisen pienen sketsin tyngäs, että suomalaiset aina haluaa mennä katsoa Linnanjuhliin. Sitähän käyttää tätä TikTokkiin vaan tällaiset junnut. Niin ne sitten siellä kommentoi, että niinku, toi on ihan kuin mun äiti. Tai silleen, että en ole koskaan kattonut tai en ymmärrä mikä juttu. Ja mun suosikki on sen, joka kommentoi, että kerran mun isä pakotti mut kattoon 2 tuntia. Ja mä ajattelin, että onko nyt joku tällainen uusi yleisö tulossa, uusi sukupolvi, jota ne ei kiinnostakaan enää kattoa. Että mulle se tuli jotenkin niinku jostain sokeasta pisteestä, että eikö kaikkia kiinnostakaan. Olet sä siis aina rakastanut Linnanjuhlien seuraavasta? Ihan oikeesti. Joo, joo. Siis mä voin niinku ihan suoraan tunnustaa, että mua ei ainakaan teini-ikäisenä kiinnostanut Linnanjuhlat ollenkaan. Mä pidin niitä niinku eliitin hienosteluna. Onko mä sitten jotenkin vähemmistössä tässä? Sä oot ehkä vähän erilainen nuori, niinku lähtökohtaisesti. Oi ei. Ehkä. Koska Matti Parka on niinku pienestä pitäen tapittanut joka itsenäisyyspäivänä Linnanjuhlia, kun muut on elänyt nuoruuttaan. Siis silleen arvostanut, siinä on ollut jotain niinku sympaattista mun mielestä aina. Siinä niin kuin tapahtumassa. Ja mä oon sitä kyllä silleen niin kattonut. Niin ehkä vähän sivusilmällä, jos vaikka jotkut vanhemmat on niin kuin seurannut, sitten mä oon saattanut jotain rakentaa tai legoja siinä vieressä ja tavallaan nauttia siitä hetkestä ehkä. Mutta Jaakko, sähän oot nyt käynyt katsomassa näitä mielenosoituksia, että ei kaikki ole sen kynttilän ääressä. No eikö sä ollut nyt itsenäisyyspäivänä katsoa niitä? Olin. Millainen meininki siellä oli? Se on kiinnostavaa. Ihmiset normaalisti elää tuolla kaduilla. Tuollakin elävät. Niin, sillä ei sulassa sovussa, mutta sitten itsenäisyyspäivänä jotenkin tulee kuoristoon ja niin kuin menee heimojensa luokse ja sitten ne törmäilee tuolla. Siellä oli uusnatseja ja sitten siellä on kansallismielisiä ja sitten siellä on niin kuin kaikenlaisia eri niin kuin heimoja. Ja sitten valtio yrittää niin kuin rajoittaa sitä entropiaa ja pitää silleen pakettia kanssa laittamalla poliiseja sinne väliin. Ja sitten samanaikaisesti just 1 000 000 ihmiset katsoa sitä kättelyä. Et mä en tiedä, onko niissä TikTok-junnujen huuteluissa jotain sit niinku perää, että ei kaikki välttämättä, se ei välttämättä yhdistäkään enää koko kansaa se yksi televisiolähetys. Ja eihän mulla nyt ole mitään isoja niinku todisteita siitä, että Linnanjuhlat välttämättä niinku menettäisi suosiotaan, mutta mulle tulee jotenkin niistä mieleen, että se Damien Hirstin taideteos, mikä on se hai, mikä säilyttyi sellaiseen säiliöön, missä on sellaista formaldehydi-liuosta, ja sitten se pointti on se, että se näyttää se kuollut eläin niinku elävältä siellä. Mm-hmm. Niin nyt sitten niinku pikkuhiljaa se säilömisliuos on alkanut silleen jotenkin syövyttää sitä haitaa, että se alkaa vähän niinku silleen mennä huonoksi. Oh. Niin se mulle tuli jotenkin mieleen näistä Linnanjuhlista. Että se pikkuhiljaa, vaikka se on elossa se perinne, niin se alkaa vähän niinku näyttää hassulta nyt. Aika morbidia, jos multa kysytään. Se oli vähän morbidia. No, mä en tunne teosta, mutta voin kuvitella. Joo. Se on mielenkiintoinen. Joo. Äänestetäänpä sitten. Yes. Äänestetään vaan. Mä haluan nyt korostaa, että mun mielestä itsenäisyyspäivä on ihan kiva juttu ja näin, mutta se Linnanjuhlat niin kuin sellaisena katsomiskokemuksena tuntui nyt tällä kertaa mulle jotenkin hassulta. Ja mä en ole ihan varma, kattoako ihmiset sitä enää jatkossa niin paljon kuin nykyään. Että on se vähän pilalla. Mun mielestä Linnanjuhlat on ihan ok, vaikka ne onkin aika elitistiset pippalot. Ja mun mielestä ihmisten arvostelu niiden pukeutumisen perusteella on pahimman luokan pintaliitoa ja itse en semmoista ainakaan arvosta. Mutta toisaalta Linnanjuhlat on perinne, joka kuuluu suomalaiseen itsenäisyyspäivään, niin antaa sen olla. Mun mielestä Linnanjuhlat
on ihan ok. Siitä syystä, että vaikka en itse olekaan kohdeyleisöä, niin mun mielestä se on semmoinen sympaattinen rituaali, joka tuo meitä suomalaisia hassulla ja vähän oudolla tavalla yhteen. Jäänkö mä nyt vähemmistön tässä jokaisen aiheen? Jäi. Kyllä. Mä olin aina eri mieltä sun kanssa. Onko sulla jotain mua vastaan? Ei. Me oltiin ennen niin tight. Niin, mutta en mä tiedä. Sori. Okei. Okay. Ei, mutta se on... Sulla oli hyviä pointteja. Siis. Mutta ei tarpeeksi hyviä. Niin. Jaa. Mä tossa katsoin äsken tota TV-maailmaa, kun mä luin, niin kattokaa jumalauta. Jaakko Keso on täällä. Kun mä en oo nähnyt. Herregud. Eikö se tuu nyt keskiviikkona, ei kun torstaina tulee Areena? Joo, torstaina. Ja YouTube-kanavakin tulee niin. Kyllä. YouTube-kanava nimi on? Jaakko Keso Yläkioski, joku sen tapana varmaan. Joo. Mä voin siteerata omaa haastatteluani. Haluan värittää mustavalkoisuutta ja luoda ymmärrystä eri tavoilla maailman näkevien ihmisten välillä, sanoo Keso ohjelman tiedotteessa. Toivo, meillä on siis TV-julkisuutta täällä koko tämän ajan. Kyllä. Eikö hienoa? Näin sä kasvoit aikuiseksi. Hmm. Jaakko, on tullut perinteisten terveisten aika, niin haluaisitko lähettää terveisiä? Voimme lähettää. Tohon kameraan, ole hyvä. Joni maksa velat. Joo. Terveisiä Jonille. Joo. Oliko sulla Jaakko jotain, oliko sulla kiire jonnekin? Vähän. On. Okei. Okay. Nyt sun piti mennä. Joo, pitää mennä, vaikka olisi toki mukava tänne jäädä juttelemaan. Mutta huomennahan me taas nähdään. Mm. Niin tois. Mm. Pitäisikö sun sitten mennä? Joo. Joo. Kiitos. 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 Joo. Kiitos tomaateista. Ole hyvä, ilo oli puolella. Aivan vihannekset siinä. Hyvä. No niin, näkemiin. Moi moi. Ja seuraavaksi ilmoituksia. Ollaan saatu postikortti Oulusta. Täällä lukee Yle Puhe on pilalla, siellä soi musiikki. Terveisiä kaikille viiksekkäille risteilyn ystäville, tee Tuiran viiksi Mikko. Kiitos Mikko. Aino kirjoittaa, teillä on hyvä ohjelma, tykkään kovasti kahvihuoneenne sisustuksesta. Positiivista on, että ihan kaikki ei ole pilalla. Kiitos Aino. Juhis ilmoittelee, että opiskelumotivaatio tältä syksyltä on jo käytetty loppuun ja joulunvietto on alkanut löysäilyn merkeissä. Kuulostaa kohtuulliselta. Mikäli sinulla on ilmoituksen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi joko YouTuben kommenttiosiossa tai lähetä joulukortti ruudussa näkyvään osoitteeseen.